Terve, me ollaan Blinkkarit eli Blindikset eli Blind Channel Oulusta. Mikä tää on? Eikö tää on se lautanen? Tää on oululaista koivua. Eikö tää on kahvinpurua voi sanoa? Kahvinpurua. Jotakin tämmöstä purujuttua. Joo. Tää on, mun sielu tuntuu tältä tällä hetkellä. No mitä? Vittua, onko se oululaista koivua? Sahanpuru. No sehän sopii. Niin. Noniin. Niin helvetti, mitä tää on? Yff. Siis tää on jotain pastaa. Niin, tää on pastaa. Joo. Tää on carbonara ehkä. Siis tää on joku tämmönen perus kylmä pasta. Jos meidän kitaristi Joonas Porkoista tässä osaisi varmasti kertoa mikä pasta tässä on nyt kyllä. Pasta kuin pasta. No sehän se oli. Se oli helppo. Nyt meidän kädet koskee vaan toisaan. Tää on Joel Hokka. Tää on leludinosaurus. Joo, tää on leludinosaurus. Mä en tiedä dinosaurusten nimiä, mutta siis tää on vielä se, tää on semmonen vähän kyyryssä, sit sillä on semmonen harja tässä ja joo. Tää on leludinosaurus, ihan sale. Mä oon samaa mieltä. No et, onnellinen lapsi. Kyllä. Tää on taas joku tämmönen Slime-lelu. Slime-lelu? Onko oikeesti? Mitä junnut leikki joskus 5 vuotta. Niin joo. Täällä mä voin läiskäyttää kattoon tai seinään. Joo, slime-lelu. Fucking nyvi. Terveisiä oululaisille kotipaikkakuntamme hienolle festarille ja aina kun me soitamme täällä, niin sade tulee.